No niin, kiitoksia. Eli tervetuloa tänne ACC:n kohti hiilineutraaliutta tapahtumaan. Olen Markku Kulmala, ACC:n johtaja. Ja toisena, tai oikeastaan tämän meidän ensimmäisen osan, jossa on avaussanat ja ACC Stories, juontajana on Joula Siponen, joka on meidän väitöskirjatutkijoitamme ACC:stä, ja hän tutkii erityisesti ilmastokompetenssia osana meidän koulutussysteemeitämme ja Climate University-aktiivisuuksia. Eli hän katsoo jo näiden mun ja Saminkin puheenvuoron aikana pikkasen kellon perään, ettei me käytetä koko 2 tuntia kahdestaan, että saadaan muukin ohjelma. Mutta pitemmittä puheitta siis tervetuloa. On hyvin ymmärrettävää se, että kauniina päivänä ja korona-ajan lopulla niin meidän väkiväärämme ei ole satoja ihmisiä, mutta meillä on kuitenkin kymmeniä ihmisiä, mikä on oikein hyvä tilanne. Ja pitemmittä puheitta niin aloitetaan ohjelma, eli meillä on Petteri Taalaksen videotervehdys, jolla aloitetaan. So thanks for the opportunity to address you at the ACC opening. I'm sorry I cannot join you because I will be at the United Nations Water Conference in Dushanbe at the same time. I would like to show you some slides what we have learned from the most recent IPCC reports and from the most recent reports of WMO on status of climate. First, one slide where we show what the World Economic Forum thinks, which are the biggest risks for the global economy for the coming 10 years. And you can see that climate action failure is number 1, and extreme weather events, they are number 2. So this war in Ukraine is supposed to be a temporary, short-term anomaly in global economy with big impacts, and so was this COVID-19 pandemic. WMO just published a couple of weeks ago a report on status of climate, and you can see this steady temperature increase. We are now 1.1 degree warmer than we used to be before 1850s, and last year was a year with La Niña, and you can see the temperature anomaly in southern Pacific, and that's why we didn't break all-time high. The last warmest year was 2016, and we had a fairly strong El Niño, which is opposite to this La Niña that you can see on the map. But we broke records in Europe, 48.8 degrees in southern Italy, and also in Canada, 49.6 in Western Canada, and also in Turkey and Spain, for example, we broke all-time highs. We have stored more than 90% of the excess heat that we have produced to the planet to ocean, and you can see that the ocean temperatures, heat contents at various depths, they have been steadily increasing, and this is more conservative change than the atmospheric one, where you have this impact of El Niño, La Niña variability, which is not steady. But here you can see a very steady increase. And we have also broken records in main greenhouse gas concentrations, carbon dioxide, methane and nitrous oxide, and we don't fully understand the sources of methane. So this is a little bit the question why we have seen this methane increase. IPCC estimated what has happened to heavy precipitation during the past decades, and you can see lots of green areas where we have seen an increase in rainfall amounts, and that's very much in Eurasia and also in northeastern part of North America, and also in southwestern part of Africa. But we have also plenty of gray areas here where we don't have enough data to demonstrate whether there has been a change. And here's a similar graph for drought, and you can see that, for example, Mediterranean region, western part of Africa, eastern part of South America, and western part of
of North America, they have been facing growing amount of drought. And again, you can see some gray areas where we don't have enough data to say whether there has been a change. And here are a couple of examples where it has been already shown that there has been a strong impact of climate change. This heat wave and drought and fire event in Western North America wouldn't have been possible without impact of climate change. And also this flooding event where we got 200 casualties in Germany and Belgium would have been very rare without the impact of climate change. IPCC demonstrated in its Working Group 1 report that especially this soil moisture will change dependent on the warming rate, as you can see in the lower panel here. And even in case of 1.5, we can see lots of brownish color, which indicates that in both Americas, Mediterranean region, Southern Africa, Eastern Asia and Australia, we expect to see negative impact on agriculture because of this soil moisture. And if we go to higher numbers of warming, like 4 degrees, we could even see the Amazonian rainforest ecosystem disappearing with severe drying. We just showed that we have seen doubling of the sea level rise during the past 20 years. It used to be about 2 millimeters per year, and recently we have seen 4.5 millimeters per year. And also close to Finland, this Baltic Sea has seen more sea level increase than the global average. And one of the key factors behind this is the fact that the Greenland and Antarctic glaciers have started melting, but we have seen also globally melting of all of the mountain glaciers, and that has been speeding up. And this is bad news for the availability of water to main rivers in all continents: Asia, Europe, South America, and North America. And the ozone hole still exists. We have seen very successful Montreal Protocol, but despite of that, we have seen record-breaking ozone depletions during the past 2 years, and this is related to the fact that we have started cooling the stratosphere, and these ozone-favoring conditions are becoming more frequent. But in the coming decades, we expect that this will disappear. Here is from a graph from the most recent IPCC report on mitigation, and you can see that Eastern Asia is now the dominant one. More than a quarter of the emissions are now coming from Eastern Asia, and also the emissions in Africa have been growing. Africa has already bypassed Europe, and Europe produces 8% of the emissions. And here are some historical graphs, what has happened since 1850. Europe and North America, they have been using biggest amounts of fossil fuels, but if you take deforestation into account, then the bar of Latin America, bar of Southeastern Asia, and also Africa is getting much larger. So one can say that nobody's innocent when it comes to historical factors behind climate change. And then what is good news from this report is that the prices of solar and wind energy, they have been dropping under the prices of fossil energy, so they are very attractive for investors. And also we have seen a major drop of battery prices and electric vehicle prices. WMO has a new initiative to improve the global greenhouse gas monitoring, especially their budgets. And here you can see the budget of carbon, and we have certain uncertainties related to land use change and also this land sink component especially. Here you can see the emissions coming from various sources and their relative contributions. Fossil coal is dominating this picture, and we have this orange area. This is land use component, and if you look at the lower part of this graph, you can see that the uncertainty bar is very, very high, and that's also one of the questions why we have to enhance the monitoring. And also we have major uncertainties related to the sources of methane. And we have already this Global Atmosphere Watch network, where, for example, Pallas Sodankylä from Finland is one of the
one of the stations. We don't have enough coverage, but we have this network of more than 200 stations worldwide. And then we have satellite programs from USA, China, Japan, and soon also European one. And then we have atmospheric models and assimilation tools. And our aim is to create real-time global greenhouse gas budget monitoring system, which exists at the moment regionally, but the global system is still limited. And this would help in implementation of the Paris Agreement, and it's following how we are proceeding with the main greenhouse gas concentrations and also their budgets. And one dimension of the challenge that we have as mankind is also population growth. So this is not discussed so much as the greenhouse gas emissions, but this is also one part of the problem. We will see much more victims of climate change, but we will also see more consumers if we continue with the population growth. And this water challenge, which is also shown on this map, is a major one in Africa, in Middle East, and Western and Southern Asia. And finally, I would like to say that this Ukraine war has had an impact on the observing sites, and I'm very much concerned how much it's going to affect this project that you are dealing with, and I'm very sorry for the Russian participants of this meeting and this research program that this cooperation between Western and Eastern countries is at the moment a challenge. And I hope that we are able to continue cooperation despite of this war, and hopefully this war will end soon and we can go back to normal spirit of cooperation. It may be difficult, but that's at least my dream. With these words, I'd like to wish you a most successful meeting. Thank you. Okay. Yes. Tästä melkein automaattisesti rupesi puhua englantia, mutta kun on sanottu, että tilaisuus on suomeksi, ainakin suurin osa, niin sitten se on suomeksi. Mulla on tosin kalvot englanniksi. Eli meidän lippulaivamme Atmospheric Climate Competence Centerin, niin meidän motto on tämä Safe Climate and Clean Air. Ja totta kai tähän liittyy sitten kaikki muutkin yhteydet, biodiversiteetit ja niin edelleen. Eli kun meillä on yksi planeetta, niin me ei oikeasti voida erottaa ilmastonmuutosta, ilmanlaatua, veden ja ruoan riittävyyttä, biodiversiteettiä, kemikalisaatiota, epidemioita, energiatuotantoa ja niin edelleen, niin me ei voida erottaa näitä toisistansa. Ja oikeastaan yksi tämmöinen merkittävä driving force, se, että mikä tätä meillä ajaa, niin on tietenkin se, että mikä on bruttokansantuote, paljonko käytetään energiaa ja paljonko on ihmisiä. Eli nämä kaikki pitäisi jollain tavalla hallita. ACCC:n kannalta yhteistyö muutaman oleellisen toimijan kanssa, josta nyt muutaman mainitsen. Tuossa kalvossa on jo sanottu VMO ja siihen liittyvät erilaiset infrastruktuurit, datankeruu, avoin data, mutta sitten niin kuin kotimaassa oleellisia kumppaneita on paljon, mutta nyt sellaisia, mitkä haluan sanoa tällä hetkellä on CLC ja PSAC, jotka kummallakin on selvästikin samanlaisia tavoitteita. Tiedediplomatia, joka mun kalvoissa aina lukee, niin tällä hetkellä se on tavanomaista hankalampaa, niin kuin toi Petterikin tuossa lopuksi viittasi. Lippulaivamme implementaatiossa meillä on 3 tutkimusohjelmaa. Meillä on tällä hetkellä 13 erilaista impact-osa-aluetta. Ja
yksi tällainen, mikä yhdistää tämä kaikki, on se, että ja tavallaan jo hakemusvaiheessa luvattiin tehdä ekosysteemi, sellainen ekosysteemi, nyt kaikki biologit ovat heti kauhuissansa, nyt se puhuu ekosysteemistä, mä puhun niin kuin tämmöisestä vähän erilaisesta ekosysteemistä kuin biologisesta ekosysteemistä. Mutta idea on se, että tiekarttaan, ja tietähän on valtateitä, että niitä on kaikkia muita, Anna Lintunen varmaan kertoo sitten jossain vaiheessa sen oman näkemyksensä. Ja mitä me tarvitaan? Me tarvitaan varmastikin luotettavia oppaita, opastusta siihen, että mitä ihmisten pitäisi tehdä, mitä meidän kaikkien pitäisi tehdä. Ja mehän tarvitaan tähän kaikkia mahdollisia tieteenaloja. Me tarvitaan syvää ymmärrystä, että päästään oikeasti implementoimaan käytännöllisillä kestävillä tavalla ratkaisuja ja uuteen tieteeseen perustuvia. Ja perustavoitehan on ihan yksinkertainen. Nyt tämä näköjään yksinkertainen, että meidän pitäisi olla hiilineutraaleita tai ilmastoneutraaleita mahdollisimman pian, ennen kuin käy huonosti. Ja sitten biodiversiteettiä ei oikeasti saa hävittää ja tarvitaan ruokaa ja juomaa ja elinolosuhteita sekä ihmiskunnalle, mutta myös kaikille muulle, mitä tähän luontoon kuuluu. Ja Suomi, EU, koko maapallo. Nämähän ei ole silleen, että vaikka me saataisiin Suomesta ratkaistua, niin koko maapallolla voi kaikki mennä silti aika huonosti. Mutta sitten taas, jos mietitään, että mikä maa voi olla esimerkki tämmöisistä, niin kuka sitten voisi olla, jos ei Suomi? Ja miksi me tämmöistä tarvitaan? Me tarvitaan sitä aika pitkälle sen takia, että jos katsotaan tätä peruskuvaa, tämä vuosi voi olla nyt joku muukin kuin 2020, koska 2020 jo meni ja aika vähän loppujen lopuksi. Tämä ei selvästikään näyttämä piste, mutta ei voi mitään. Eli kuinka monta vuotta menee, että ollaan hiilineutraaleita, jos heti aloitettaisiin vähentämään globaaleja päästöjä prosentin vuodessa, joka on tuo ylin kuva tuolla, ja sen pitäisi mennä, toi on siis ajateltu, että se olisi 40 gigatonnia vuodessa päästöt ja nielut 20. Tämä on nyt tämmöinen suuruusluokkakuva. Jos nielut ei muuttuisi miksikään ja katsotaan prosentin vähenemistä, niin milloin oltaisiin tilanteessa, että globaali hiilidioksiditaso rupeaisi vähenemään? Siinä menisi aika monta vuosikymmentä. Jos molemmat lisääntyy 2% vuodessa, nielut lisääntyy 2% ja päästöt vähenee 2%, meillä menee 23 vuotta olla hiilineutraaleja. Siis siitä vuodesta, kun tämä oikeasti rupeaa vähenemään. Niin kauan kuin tämä vaan kasvaa, globaalit päästöt esimerkiksi, niin sen kauemmin menee. Ja sitten jos kumpikin on 1%, niin se on 46 vuotta. Ja tämä on nyt se, että miksi me oikeasti tarvitaan kaikkia mahdollisia tahoja tekemään tällaista tiekarttaa. Useimmat on huomanneet, että meikäläinen joka paikkaan pistää plus, vaikka niin kuin hiilinielu plus. Ja mä mielellään kutsun sitä tiekartta plussaksi, mutta kun kaverit on kieltänyt, että mä saan aina joka paikkaan pistää plussaa, niin en nyt sitten kutsu sitä tämmöiseksi. Mutta meillä on hirmusti hommaa, kaikkia tarvitaan erilaisia toimijoita, että oikeasti saadaan globaalisti. Sitten toisaalta, jos otetaan hyvä puoli, jos oikeasti saataisiin 2% päästöjä vuodessa ja vähennettyä ja 2% mantereisia nieluja lisättyä, niin se olisi 23 vuotta, niin se olisi silloin 2045. Se, että onko se jo pikkasen myöhäinen ajankohta, on eri asia. No, mitä me tarvitaan tämmöiseen roadmappiin? Me ilman muuta tarvitaan huippuluokan kansainvälistä tutkimusinfrastruktuuria ja niiden verkostoa, kuten vaikka ICOS, eli kasvihuonekaasujen infrastruktuurit, ACTRIS,
joka on aerosolit, hivenkaasut ja pilvet, ja Altair, joka on tämmöinen ekosysteemipuoli, ja näitä yhdessä käyttää. Ja tämmöisiä meillä on muun muassa nämä meidän SMEAR-asemat. Tarvitaan erinomaista tutkimusta, monipuolista kaikkia tieteenaloja, tutkimusyhteistyötä. Tarvitaan koulutusta, niin kuin vaikka tämä Climate University vauvasta vaariin ideana, innovaatioita, että voidaan kontribuoida erilaiseen innovaatioyhteisekosysteemiin, erilaisten kumppaneiden kanssa yhteistyötä, tietenkin päättäjien kanssa keskustelua, on se nyt sitten tiedediplomatiaa tai on ne hallituksia tai hallitusten organisaatioita tai kansalaisjärjestöjä, kaikkia tarvitaan yhdessä. Ja jos tämä nyt oikeasti tehtäisiin tämä, kukahan ei tykkää tästä mun kuvasta, mutta tämä on sen verran niin kuin mutkikas juttu, että me oikeasti tarvitaan, tämä ei näytä miltään lineaariselta, tämä ei ole lineaarista touhua, tämä on tämmöistä epälineaarista juttua, jossa verkostutaan. Meillä on tuossa lippulaiva keskellä, kotimaista yhteistyötä, pohjoismaista, eurooppalaista, globaalia, tutkimuksessa, tutkimusinfrastruktuureissa, koulutuksessa, tiedonvaihdossa, innovaatioissa ja päätöksentekijöiden kanssa ja niin edelleen. Ja tämä vaan ei ole mikään yksinkertainen harjoitus. Otetaan seuraava puhuja lavalle. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Sami Paatero ja toimin tässä ACCC:ssä vähän niin kuin neuvonantajana. On muutamia yrityksiä tässä käynnistetty. Ja tässä mä koitan vähän johdattaa tätä keskustelua innovaatioiden merkitykseen. Ja jos me katsotaan, mitä meillä on, niin meillä on ACCC:n piirissä kiistatta maailmanluokan huipputiedettä. Sitä ei tarvitse kyseenalaistaa. Se on testattu moneen kertaan meidän piirissä olevilla tutkijoilla. Sieltä löytyy useita, jotka on eniten siterattujen tutkijoiden listalla maailmanlaajuisesti, jolloin meillä on se pohja kunnossa. Meillä on Suomessa myös tietysti niin kuin tämä digitalisaatiopuoli, datan käsittely, muu osaaminen, meillä on sekin kiistatta hyvin hallussa. Mitä meiltä puuttuu? Niin meiltä puuttuu innovaatiokone. Sen jälkeen, kun Nokia teki Suomelle käytännössä innovaatioita omasta ekosysteemistään, niin meillä on vähän niin kuin sakannut se koko homma. Kaikenlaisia lähtöjä on pienessä mittakaavassa, mutta isossa mittakaavassa me ei ole päästy semmoiseen, mihin Suomessa pitäisi pystyä. Ja siihen me tarvitaan niitä muita toimijoita. Se ei tule puhtaasti tieteen piiristä, vaikka se olisi kuinka huipputasosta, koska siihen tarvii niitä hyödyntäjiä, käyttäjiä. On ne sitten bisnestä, on ne sitten kolmatta sektoria tai on ne sitten vaikkapa regulaattoreita, julkisen hallinnon toimijoita kunta- tai valtiotasolta tai kansainvälisestä yhteistyöstä. Ja siksi meillä on tämä innovaatiofoorumin ajatus lanseerattu joulukuussa, eli tämä on vapaamuotoinen konsepti, jossa me voidaan järjestää hankkeita, me voidaan järjestää erilaisia konkreettisia projekteja ja tämän tyyppisiä tilaisuuksia, kun tämä on sen suuntaamiseksi, että mitä tässä sitten oikein pitäisi tehdä. Lyhyesti vaan sanon sen nyt tämän iltapäivän keskustelun johdannoksi, että tieteestä on vielä todella pitkä matka kaupallisiin ratkaisuihin. Se kuulostaa tavallaan itsestään selvältä, mutta monesti me harhaudutaan semmoiseen ajatteluun, että se jotenkin syntyy sieltä tieteestä. Että siinä on monta steppiä. Ja mitä me haetaan tässä nyt, että me ei haeta edes niin kuin liiketoiminnan kehitysvaihetta, josta vielä on matkaa ratkaisuihin, kaupallisiin ratkaisuihin, joita joku ostaa. On ne sitten palveluita tai tuotteita tai niin poispäin. Mutta mä luulen, että meidän pitäisi ensin ratkaista tämä innovaatioajatus, että miten me niitä innovaatioita voidaan kehittää, keitä siihen tarvitaan. Ja siellä pohjalla toivottavasti pysyy Suomessakin tämä ilmastoalueella tieteen ja tutkimuksen perusrahoitus, koska me tarvitaan se sinne pohjalle, jotta me voidaan rakentaa sen päälle näitä muita ratkaisuja. Jotta yritykset voi kiinnittyä johonkin
tutkimusyhteistyöhön ja jotta toivottavasti regulaatiokin kehittyy semmoiseen suuntaan, mitä tiede tukee. Tai regulaatio ottaa tieteen piiristä suuntaa. Ja tähän loppuun jätän vaan yhden kuvan, missä on vähän hahmoteltu sitä, mitä se voisi olla noin niin kuin karkeasti asioina. Tämä on vain yksi tapa hahmottaa tätä, näitä voi olla miljoonia tapoja käsitellä näitä asioita, mutta meillä tarvitsisi ensin kehittää jonkunnäköinen metodi sen innovaatioprosessin luomiseksi. Tässä tapauksessa ACCC:n piirissä, jossa siis löytyy se kaikki ilmasto-ilmakehätieteen osaaminen, mitä nyt voi kuvitella tarvitsevansa. Jos ei suoraan siitä porukasta, niin kaiken sen kymmenien kansainvälisten yhteistyötahojen kautta, joiden kanssa tiedettä tehdään. Ja ajatus on niin kuin tavallaan se, että kun luotaisiin joku metodi, niin me voitaisiin käytännössä vaikka vuosittain screenata sitä tiedettä, vähän tsekata, mitä siellä tapahtuu, onko siellä semmoisia ikään kuin innovaatioprosessiin kypsiä ajatuksia, sitten evaluoida niitä, mistä voisi syntyä, löytyykö niihin joku yhteistyökumppani, onko se yritys, onko se julkishallinnon toimija, ja sitten hankkeistaa ne niin, että niistä voisi kehittyä niitä tulevaisuuden ratkaisuja bisnekselle tai julkiselle sektorille. Mutta tämän niin kuin tämmöisenä alustuksena iltapäivän keskustelulle ehkä tässä jättäisin, että onko tämmöinen ajattelu niin kuin oikeassa suunnassa, voiko meillä olla missä määrin semmoinen konsepti, metodi sille, kuinka etsitään kehityskelpoisia innovaatioita tieteestä ja mitä sitten. Kuka ottaa, millä ehdoilla, miten näitä hankkeita lähtisi syntymään. Tähän päätän tämän lyhyen alustuksen, niin pysytään jossain aikataulussa. Kiitos.